Kuulkaa lapset, joulupukki lukee teille ihan itse omia muistelmiaan. On Paavo Poro päässyt lauluun, kun kaivoi maata Lapinmaan. Niin mikäs osuikaan sen sorkkaan, kun joulupukin muistelmat. On kirja vanha repaleinen, ja sitä pitää ehostaa. Pian teemme matkan omituisen, sen pukki piakkoin varmistaa. Nyt voidaan saatu silmät laittaa, silmille vauhdin niillä saa. Se vauhti meille voimat antaa, sukeltaa vaikka aikaintaa. Joulupukin muistelmat, prologi eli esipuhe. Jo ennen kuin joulu oli syntynyt, vanhan Suomen ihmiset uskoivat, että luonnossa eli heidän kanssaan maahisia, peikkoja, haltioita ja tonttuja. Oli menninkäisiä, metsänhaltioita ja metsänväkeä, jopa vedenväkeä. Tunnettiin myös maan, vuoren ja raudan väki. Ennen vanhaan, kauan sitten, uskottiin myös, että haltijat ja tontut toimivat ihmisten suojelijoina. Tonttuihin kuului myös alun perin erilaisia porukoita, vaikkapa saunatontut ja erilaiset suojelijatontut. Sitten kun alun perin nämä hiukan outoina pidetyt tontut olivat keksineet ryhtyä myös joulutontuiksi, ymmärrettiin, että niiden koko olomuoto oli satusilmin nähtävissä. Joulutontut jakoivat ennen lahjoja joulun aikaan itsekin, mutta pian alkoivat joulupukin apulaisiksi, joiden tiedetään tarkkailleen piilopaikoistaan lapsia selvittääkseen, olivatko nämä kilttejä. Tästä kaikki alkoi. Kun nyt kerron julkimuisteloitani, on menninkäisten ajoista kulunut pitkä aika. Onneksi Paavo Poro löysi muistelmakirjani ja se saatiin kaikkien luettavaksi. Monet ovat kertoneet asioita minusta. Luulen, että lähes kaikissa perheissä on omia tapoja ja tarinoita, mitä oikea joulu on. No, niin pitää olla perheiden omia juttuja. Joulu kuuluu kaikille, lapsille ja aikuisille. Kerron tätä tarinaani ensin entisiltä ajoilta monessa osassa. Tarinani tämän vuoden sisältö kertoo tapahtumista yli 1000 vuotta sitten. Ihme juttu, vaikka ihan